Kiekko Huttusella. Huttunen siirtää kiekon maalin kulmalle, josta Heiskanen ohjaa kiekon ensimmäistä kertaa Yrjälän selän taakse. Ja näin ollen IPK teki salaman nopean ylivoimamaalin ja johtaa ottelua numeroon 1-0. Jäähyä ehti kulua vain 8 sekuntia. Aloitusvoitto, kiekko viivaan Huttuselle. Huttunen näkee maalin kulmalla aivan vapaana olevan Jaakko Heiskasen, jonka ei tarvitse kuin ohjata kiekko Yrjälän selän taakse. Kiekossa keskellä Tolvanen. Tolvanen vie kiekon alueelle. Hämäläinen, Tolvanen uudelleen. Tolvanen ampuu, mutta Pelitot pelaaja välissä, josta kiekko kimpoaa P-pisteiden väliin Virtaselle. Ja Virtanen ampuu numeroiksi 2-0. Kiekko tuli kuin lahjana Virtaselle. Virtanen ampuu ja ottelu 2-0, mutta oliko maalintekijä Virtanen vai ohjasiko Niko Putkonen maalin edestä? Lantta pääsee ampumaan, mutta Tolonen torjuu tilanteen. Nyt Komulainen yksin läpi puolittain ja siirtää kiekon maaliin. IPK siirtyy 3-0 johtoon. Komulainen saa kiekon, pääsee puolittaiseen läpiajoon. Laukoo ja jäitä pitkin yllättää Yrjölän. Mielestäni meni hiukan helpohkon näköisesti, mutta läpiajo on aina läpiajo. Katsotaanpa tilanne uusinnasta. Komulainen saa kiekon puolittain läpi. Ampuu ja Yrjölä yllätetty. Tämä ampuu itse ampuu ohi kiekossa. Komulainen keskialueelle. IPK 2-1 hyökkäyksen. Komulainen syöttö Katosalmelle ja Katosalmi ampuu numeroiksi 4-0. Siinä nuoret IPK-pelaajat pääsevät 2-1 hyökkäykseen, eivätkä erehdy, vaan verkko heiluu. Harald yllätetty ensimmäisen kerran ja IPK siirtyy 4-0 johtoon. Erinomainen 2-1 hyökkäys. Pikku lätty lavan yli ja Katosalmella tyhjä maali edessä. Tuosta ei Katosalmi erehdy. Kokkonen kiirehti ensimmäisenä. Kiekko Aatu Hämäläisellä. Pelitot-pelaaja Pertti. Oi. Kiekko IPK maalin eteen Perttilälle, josta Perttilä siirtää sen. Numerolle 49, eli Arttu Heikkiselle. Arttu Heikkinen rikkoo pelitteen kuparisen kaveltamalla ottelun 4-1. Kun kolmatta erää on pelattu 8 minuuttia 30 sekuntia. Vaan Katosalmi kiekossa. Ja näin Janne Katosalmi katkaisee tämän pelinsä selkärangan lopullisesti tekemällä 5-1 tyhjään maaliin. Näin ei Marko Tuomaisen uhkapeli toiminut tässä kohtaa. Pelitot pääsi ylivoimalle, minuutti 45 ottelua jäljellä. Tuomainen otti aika lisään, maalivahdit pois maalista. Mutta IPK sai kiekon purettua keskialueelle. Janne Katosalmi sai kiekon, luisteli punaviivan yli ja ampui kiekon tyhjään pelittä maaliin.